Moi, mä oon Aku ja pidän tänään teille aiheesta tai otsikolla lahjakkuuksien kehittäminen matka läpi sosiaalisten ympäristöjen ja tämä linkittyy aika pitkälti mun tämänhetkisen työnkuvaan, mikä on tuolla yliopistolla, Jyväskylän yliopistolla psykologian laitoksella ja siellä on tutkijatohtorin positiossa ja oma tutkimus on pitkälti viimeisen 4 vuoden aikana sitten keskittynyt enemmän tai vähemmän nuorten hyvinvointiin, nuorten urakehitykseen ja sitten lahjakkuuksien kehittämisympäristöihin. Ja siitä perspektiivistä tarkastelen näitä asioita. Sitten sen lisäksi teillä on taustaa muun muassa täällä tämänkin katon alla ollut töissä Kihulla sitten fysiologinen training room-projektissa, eli on ollut siellä niin kuin arjen prosesseissa mukana sitten eri lajien kanssa, ja sitten sen lisäksi oma valmentajatausta on lähestulkoon niin kuin pitkälti keskittynyt sitten maastohiihtoon, kestävyyslajeihin, mutta sielläkin sitten pitkään ollut nuorten parissa ja tällä hetkellä muutama valmennettava sitten siirtynyt jo aikuisten sarjoihin, eli sen tällaisen niin kuin lahjakkuuksien kehittämisen vaiheen on sitten kulkenut valmentajanakin omien urheilijoiden matkassa. Sen lisäksi sitten on tullut vietetty opiskelijaurheilijana muutama vuosi Jenkeissä ja sitten Norjassa opintojen parissa meni about parikin vuotta, eli periaatteessa nämä on ne linssit ja perspektiivit, mistä mä sitten lähestyn tätä aihetta ja minkä takia nyt sitten vähän tälleen laajemmin tätä taustaa tuon, niin meidän kokemukset ja ympäristöt, missä me ollaan oltu ja se tieto, mitä me ollaan kerätty, niin vaikuttaa pitkälti siihen, että minkälaisia näkökulmia meillä sitten liittyy niihin aiheisiin, minkä parissa me toimitaan ja pitkälti sieltä sitten kumpuaa ne omatkin valmennuskäytänteet. Ja tämä Journal Club enemmän on liittynyt siihen, että meillä on niin artikkelikatsaus, mutta tähän sitten koitin koota vähän tämän teemaan liittyvää kirjallisuutta ja mitä siitä tällä hetkellä tiedetään. Ja minkä takia nyt sitten näen tämän kiinnostavana aiheena ennen kaikkea, niin voidaan ajatella, että nyt vaikka globaali urheilu on tietyssä murroksessa, mitä tulee vastuullisuuteen ja eettisyyteen ja ammattimaistumiseen, ja samalla sitten tietyllä tavalla kansallinen urheilu on tien risteyksessä vähän siinä, että mihin suuntaan me ollaan menossa ja minkälaisia reittivaihtoehtoja me otetaan. Ja siihen me ei voida unohtaa sitten siinä ihan huippu-urheilukontekstissa sitä, että okei, miten me saadaan urheilijoita sinne huipulle, jolloin sitten tämä lahjakkuuksien kehittämisen vaihe nousee aika tärkeäksi osa-alueeksi sitten meidän koko urheilusysteemin kannalta. Ja tähän sitten sen lisäksi liittyy tietysti, että lasten ja nuorten urheilun ammattimaistuminen, toisaalta sitten yhteiskunnalliset muutokset siitä, että minkälainen asema urheilussa on, kuinka tärkeänä nuoret pitää urheilun, kuinka houkuttelevana urheilu on, minkälaisia mahdollisuuksia meillä on ylipäätään sitten niin kuin ammattimaiseen urheiluun, mitkä sitten edelleen vaikuttaa sinne, että miten me saadaan sitten urheilijoita ikään kuin saavuttamaan sen koko potentiaalisen kanssa urheilullisesti. Ja sitten tähän liittyy paljon tällaisia niin kuin uskomuksia ja perinteitä ja asenteita, että mitä nyt sitten on nuorten hyvä kehittyminen. Ja nyt kun seurannut, sanotaan, että viimeisen puoleen vuoteen sitten tätä keskustelua, niin tähän lahjakkuuden teemaan ja huippu-urheiluun sitten niin kuin monia lauseita on sitten, että se on monimutkaista ja kompleksista. Se on raakaa työtä aamusta iltaan. Okei, osa näistä esimerkkeistä voi olla vähän lisätty sitten tiettyä väriä, mutta kuitenkin ydinviesti tietyllä tavalla välittyy näin. Lahjakkuuksia pitää tunnistaa aiemmin. Resurssit vain parhaille. 10 000 tuntia välillä tulee esille. Tässä kun tuleva maailmanmestari, minkälainen lahjakkuuden leima me annetaan sitten niille siellä aika alkuvaiheessa sitten urheilijan kehityspolkua. Vain jollain on se kyky sietää haasteita ja haastaa itseään ja pääsee huipulle ja sitten urheilija ja valmentaja on niin kuin keskiössä ja sinne pitää resursseja laittaa. No sitten tällaisten populaarien lainauksien lisäksi sitten meillä on jonkun verran tätä tutkimustietoa ja tutkimusnäkökulmaa aiheeseen. Ja joku on silleen, että what do we know about the development of talent in sports? Not that much. Ja sitten meillä on all you need to know about talent development. Eli tietyllä tavalla meillä on aika pirstaloinutkin se kenttä, että okei, mitä tähän niin kuin liittyy. Ja sitten samaan aikaan meillä tekoäly
kehittyy siinä määrin, että me voidaan globaalisti sitten ikään kuin vain kuvaamalla tarkastella sitten urheilijoita ja niiden suorituksia erilaisissa fyysisissä harjoitteissa ja sitten päätellä siitä, että tuohon voitaisiin sitten sijoittaa, koska se vaikuttaa lahjakkaalta yksilöltä. Ja sitten kun kysytään, että okei, miten me saadaan huippu-urheilijoita, niin voi olla, että usein se on vähän abstrakti se vastaus. Ja sitten mua tietyllä tavalla alkoi kiinnostaa sekin, että jos me ei ihan osata vastata tähän kysymykseen, niin miten me otetaan sitä selvää ja miten me niin kuin ymmärretään sitä, että mitä tämä lahjakkuuksien kehittäminen sitten on. Ja vähän käsitteitä ja konteksteja kanssa tähän alkuun. Eli tällainen niin kuin 15-20 vuotta sitten about yksilönäkökulma oli aika vahva, että minkälaisia piirteitä meidän urheilijoilla pitää olla, että ne voi saavuttaa sen huipputason. Ja nykyinen tällainen niin kuin lahjakkuustutkimus on sitten pitkälti ottanut tällaisen holistisen ekologisen lähestymiskulman, tarkoittaa sitä, että fokus on pitkälti niin kuin urheilijan ympäristössä, joka sitten vaikuttaa siihen kehittymiseen, eli urheilijan vuorovaikutuksessa ympäristönsä kanssa. Ja sitten tämä holistinen voidaan tässä määritellä sillä tavalla, että ympäristö on kompleksinen ja dynaaminen kokonaisuus, joka koostuu toisiinsa liittyvistä tasoista ja osa-alueista, ja yksi muutos vaikuttaa toiseen kehityksessä. Eli esimerkkinä nyt sitten vaikka urheilullinen kehittyminen, se ei välttämättä aina silleen niin kuin pelkästään lineaarista, mutta ehkä nuorilla se, että vaikka murrosiän vaiheessa ikään kuin se ottaa aika ison hyppäyksen se kehitys, riippumatta vaikka siitä esimerkiksi siitä harjoittelusta, ja se voi tietyllä tavalla erilaisia resursseja tai mahdollisuuksia sille urheilijalle päästä nuorten maajoukkueeseen, ammattimaisempaan valmennukseen ja niin edespäin. Tai sitten talous tietyllä tavalla, että siinä niin kuin vaikka nuorten vaiheen loppupuolella sitten saakin taloudellisesti sellaiset mahdollisuudet panostaa siihen urheiluun, mikä voi tietyllä tavalla tuoda sitä kehitystä, ja se ikään kuin sitten vaikuttaa niihin mahdollisuuksiin edelleen kehittyä. Esimerkiksi, mikä nyt on ollut mediassakin jonkun verran sitten esillä vaikka Suvi Minkkisen tapaus, että tietyllä tavalla aika iso panostus siihen fyysisen harjoitteluun ja sitä kautta, minkälaisia kehitysaskelia hän sitten otti ja mitä se on tietyllä tavalla sitten toinut vaikka itseluottamusta ja siihen suoritukseenkin sitten erilaisia aspekteja. Ja sitten nämä lahjakkuuskehittämisympäristöt on ikään kuin ollut monella ihan niin kuin valtiotasollakin ja sitten voi olla seuratasollakin ympäristöjä, missä ikään kuin sitten tarkoituksenmukaisesti pyritään luomaan sellainen ympäristö, mikä sitten kehittäisi urheilijoita nimenomaan urheilullisesti, mutta toisaalta nykyään edelleen otetaan sitten vielä muita elämän osa-alueita hyvin huomioon. No sitten tämä kehitys, se voidaan nyt kehityspsykologisesta näkökulmasta määritellä myös adaptaatioprosessiksi suhteessa siihen ympäristöön, johon sitten mahtuu erilaisia vaiheita ja eri tahtista kehitystä nimenomaan. Ja sitten jos me kiinnitetään vain huomiota ikäkohtaiseen kehitykseen tai ikäkohtaisesti asioihin, niin tietyllä tavalla se ei välttämättä kerro sitä kehityksestä varsinaisesti, että kuinka hyvin joku harjoittelu vaikka on sitten kehittänyt. Ja kehityksessä voi olla sitten, että se voi olla lineaarista, mutta se voi olla, että se on niin kuin nousevaa, se on laskevaa, siellä voi olla monia erilaisia vaiheita ja erilaisten taitojen oppimista, mikä sitten tietyllä tavalla mahdollistaa yhtä lailla sitä suorituskyvyn kehittymistäkin. Jos otetaan vaikka joku esimerkki, joku taidollinen harjoittelu, missä on vaikka fyysisesti kehittyneempi urheilija, ei fyysisesti vielä vaikka murrosikää saavuttanut urheilija, niin tämä jälkimmäinen joutuu sitten ehkä niin kuin kompensoimaan niitä fyysisiä puutteita erilaisilla taitoelementeillä ja sitä kautta kehittää sitten sitä puolta, mikä voi sitten edesauttaa sitten ikään kuin hän saavuttaa kehityksessä sen toisen. Ja toisaalta taas, jos on pelkästään fyysisellä kehityksellä ikään kuin dominoinut tai tehnyt sitä suoritusta, niin sitten taidolliset aspektit on voinut jäädä vähän sivummalle, mikä sitten taas niin kuin, voi vaikuttaa sitten kehitykseen tai ikään kuin mitä asioita olisi hyvä ottaa siellä kehityksessä mukaan. No sitten tämä ehkä näistä problemaattisin, eli mikä on lahjakkuus ja se, ja voidaanko puhua lahjakkuudesta, mutta tietyllä tavalla yksilö, joka omaa ominaisuuksiltaan, taidoiltaan, kyvyltään mahdollisuuden saavuttaa tietyissä laissa aikuisten suorituksen huipputaso ja menestystä. Ja ennustettavuus tässä nyt ei ole hirveän
suuri, kun katsoo nyt sitten tutkimuskirjallisuutta, ja yleensä ne, ketä valitaan myöhemmin, niin saavuttaa sitten paremmalla todennäköisyydellä sitten ihan kansainvälisen huipputason. Ja sitten, että paljonko me käytetään resursseja siihen, että me pyritään niitä tunnistamaan versus sitten, että ikään kuin meillä olisi pyritettäisiin keskittymään siihen kehitysnäkökulmaan ennen kaikkea. On toki sitä, että jos otetaan niin kuin kasvu huomioon ja kehitys tietyllä aikavälillä ja suoritustaso vaikka sitten lähempänä sitä niin kuin aikuisten vaihetta, niin sitten me voidaan niin kuin ikään kuin nostaa sitä todennäköisyysprosenttia, että voisi puhua lahjakkuudesta sitten saavuttaa nimenomaan toi huipputaso ja menestys siinä tietyssä lajissa. Mutta tähän tosiaan liittyy, ei ole pelkästään että fyysiset ominaisuudet, vaan yhtä lailla sitten nykyään yhdistetään sitten psykososiaaliset taidot, motivaatio, lajikohtaiset taidot, miten päästä yli vastoinkäymisestä ja resilienssistä. Eli paljon laajemmin kuin pelkästään sitten se fyysinen taito, koska matka on aika pitkä. Ja tietyllä tavalla meillä pitkälti on nyt sitten ollut erilaisia metaforia tähän niin kuin lahjakkuuksien kehittämiseen, ja polkumalli on aika vakiintunut suomalaisessa urheilussa. Mutta mä tuon tähän nyt tällaisen matkametaforan, eli tietyllä tavalla, että se on niin kuin, että miten me mennään läpi ympäristöä, minkälaisia elämänvaiheita meillä on, jotka sitten vaikuttaa niin urheilulliseen kuin henkilökohtaiseen kehittymiseen. Ja tätä mä kanssa hahmoten tietyllä tavalla sitä, että oliko juurikin Kihun tekemässä katsauksessa sitten vaikka Pariisin olympialaisten yleisurheilijoiden mitalistien ikäjakaumasta, niin siellä oli 19-36 taisi olla se ikähaarukka siinä niin tietyllä tavalla siellä mahtuu aika monta matkaa ja aika monta erilaista tarinaa sitten tähän, että miten on saavutettu se mitalitaso. Ja yhtä lailla Palloliiton juuri julkaisema Pelaajapolku, niin siinäkin korostettiin johtopäätöksenä sitä, että ketä oli päässyt maajoukkueeseen heidän kehityspolkujaan, niin siellä oli, että oli samanlaisia toimintatapoja, samanlaisia toimintaympäristöjä, mutta erilaisia tarinoita, erilaisia matkoja, eli tietyllä tavalla kaikki kehittyy vähän eri tahdissa, ja se vaikuttaa siihen, että minkälaisia taitoja me missäkin kohtaa sitten, minkälaisia taitoja meillä siinä kohtaa on, ja minkälaisia mahdollisuuksia sitten kehittyä. Ja tämä matkametafora tietyllä tavalla ehkä huomioi sitä yksilöllisyyttä myöskin, ettei laiteta kaikkia samaan muottiin. No miksi tämä aihe sitten on niin kuin tärkeä, ja minkä takia mä ajattelen, että tätä on sinällään hyvä käsitellä, on sitten se, että nuorten urheilussa on aika vahva sellainen niin kuin suoritusnarratiivi, miten olla ja miten elää urheilijana, niin kuin ne lainaukset tai otteet, mitä mä olin nostanut. Ja se vaikuttaa helposti valmentajiin, vanhempiin, ja yhtä lailla sitten nuoretkin sosialisoituu siihen, että miten mun pitää olla, että mä olen urheilija, vaikka he ovat vasta nuoruusvaiheessa tietyllä tavalla, että heillä on muitakin kuormitustekijöitä, se koulu, erilaisten roolien kokeileminen, identiteetin muodostaminen, mitkä kuuluu siihen vaiheeseen, jolloin sitten jos me tosi paljon vaikka tässä lahjakkuusvaiheessa sitten, tai tässä valintavaiheessa sitten keskitytään siihen, että pyritään ne vähän niin kuin kiristämään ruuvia siinä urheilusella puolella, niin siellä voi olla helposti sitten epäsuotuisia vaikutuksia ja riskitekijöitä, mikä sitten on ehkä sellaisen ammattimaistuvan lasten ja nuorten urheilun yksi haasteista kanssa. Ja sitten usein kuvaillaan huippua, että siellä on kylmää ja vähän kyynistäkin, ja se on ankaraa työtä, ja tietyllä tavalla se ei ole hirveän houkuttelevan kuuloinen polku tai tavoite sitten loppupeleissä välttämättä muillekaan nuorille, vaan että ikään kuin tässä nuorten vaiheessa sitten enemmänkin se pohjautuisi sellaiseen niin kuin, tukeen, välittämiseen ja huolehtimiseen sitten niin kuin nuorista. Ja korostaa sitä, että nuoret ei ole minikokoisia aikuisia. No sitten voidaan puhua tällaista, että lahjakkuuksien kehittäminen on enemmän kuin harjoittelutekniikka tai ravinto. Toki se ei poissulje, etteikö ne olisi osa, ja tietyllä tavalla, että nuoret voi saavuttaa potentiaalinsa niin hyväksi kuin he voi tulla, niin se vaatii sitä laadukasta harjoittelua ja sitä tukevaa
toimintamallia ja toimintaympäristöjä, mutta sitten sinne vaikuttaa nimenomaan nämä muut tekijät, kuten sitten voidaan vähän katsoa tällaisen humanistisen lähestymistavan kautta, ja tämä ei ole niin kuin vastakohta nyt sitten vaativuudelle tai kilpailullisuudelle tai suorituskyvyn kehittämiselle, vaan päinvastoin ikään kuin, että me voidaan vaatia tai niin meidän pitää myös osata tukea oikealla tavalla. Ja toisaalta taas, jos meillä on kilpailuelementtejä, niin miten me toteutetaan se prosessi siitä, että meillä on kilpailu, että onko siellä paljon normatiivista vertailua sitten vaikka sen joukkueen parhaimpiin, ja ikään kuin miten me pidetään mahdollisimman moni mukana, koska loppupeleissä se, että mitä enemmän meillä on niitä, ketä sinne lähelle huippuvaihetta pääsee, niin sitä todennäköisemmin meillä sitten on niitä, ketä voi sitten sen seuraavan askeleen esimerkiksi sitten ottaa sinne ihan niin kuin huipullekin asti. Että jos meillä tippuu paljon pois aikaisessa vaiheessa sen takia, että siellä on hyvinvointiin liittyviä haasteita, jos siellä on kokemusta siitä, että ei vaan riittävän hyvä siinä jossain 13-14 ikävuodessa, jolloin niin kuin tietyllä tavalla esimerkiksi fyysiset erot voi olla tosi suuria, tai ikään kuin me tehdään vaikka jonkunlaista tasojoukkueen valintaa, ja onko se tasojoukkue tehty sillä tavalla, että ne, ketä haluaa harjoitella enemmän, niin ikään kuin voi olla sellaisessa joukkueessa, mihin heidän motivaatiota tuetaan, vai ikään kuin luodaanko me sellaisia kategorioita, että paremmat ja huonommat, ja miten sitten vaikuttaa siihen motivaation mahdollisesti sammumiseenkin sitten. Eli tietyllä tavalla nämä humanistiset lähestymistavat on pitkälti sitä, että miten me tuetaan niitä yksilöitä, että ne voi sitten halutessaan ikään kuin saavuttaa sen urheilullisen huipputasonsa, mihin se sitten riittääkään. Sitten, eli tähän tulee paljon sitten sellaisia tutkittuun tietoon liittyviä prosesseja sen niin kuin harjoittelun lisäksi, ja mitä siihen harjoitteluun liittyy. Ja siihen lahjakkuuksen käsittää sen, että se ei ole pelkästään se harjoittelu, vaan siellä on niitä sosiaalisia tekijöitä, yksilön taitoihin liittyviä, sitten vaikka hallita omaa elämäänsä, aikatauluttaa vaikka koulun kanssa yhteen ja miten priorisoida eri vaiheissa. No sitten tähän niin kuin tällainen tietoperustaiseen kanssa sitten kättelee arvopohjaisuus, eli ikään kuin periaate vaikka siitä, että ihmiset ennen palkintokoroketta, että kaikki ei saavuta sitä huippua kuitenkaan, jolloin urheilu voi edelleen olla merkityksellistä heille, jolloin sitten siellä pitää olla nimenomaan ehkä tukea myös siihen, että mitä oppii itsestä tai minkälaisia taitoja urheilusta voi mahdollisesti saada. Mutta sitten valtaa seuraa myös vastuu, että kenen ääni kuuluu siinä, että minkälaista toimintaa me kehitetään nuorille urheilijoille ja miten me se huippu-urheilu ikään kuin esitetään nuorille. Ja vaikka katsoo liitututkimusta parin vuoden takaa, niin nuorten arvostukset urheilukohtaan ei ole esimerkiksi hirveän korkeat. Tai sitten Kuokkasen Jonin tutkimus yläkouluikäisistä, jossa ikään kuin nuoret näki, että niin kuin, urheilu on kiva, mutta koulu tulee ensin. Ja samanlaista on niin kuin ihan Pohjoismaissa muutenkin havaittu, että välttämättä esimerkiksi nuoret naiset tai tytöt niin ei näe hirveän houkuttelevana vaihtoehtona tai haluakaan välttämättä tehdä sinne huipulle. Ja yhtä lailla sitten, että nuoret naiset ikään kuin kokee enemmän uupumusta tai stressiä vaikka sitten lukiovaiheessa, jolloin sitten ikään kuin heidän kehitykseen vaikuttaa nämä aspektit, muutkin kuin pelkästään se harjoitteluympäristö siis. Ja sitten samalla on hieman mustavalkoista välillä se, että se tarvii niin kuin panostamiseen siinä niin pelkästään urheiluun, ja tietyllä tavalla se niin kuin voikin olla näin, että meillä voi olla urheilijoita, ketkä ajattelee, että he haluavat siihen panostaa, mutta sitten voi olla näitä, kenellä on erilaisia elämänprojekteja, mitä haluaa sitten toteuttaa, ja tietyllä tavalla, että me voidaan kumpaankin tukea mahdollisuuksien mukaan, eikä laittaa sitten samaan muottiin on niin kuin oleellista, että miten me muodostan se urheilu sellaiseksi, että se on houkutteleva vaihtoehto, ja siihen halutaan panostaa, ja siihen on mahdollisuutta panostaa, jolloin sitten me pitäisi päästä sellaiseen, että mikä on se yhteneväisyysstrategia, tavoitteet ja keskustelu siitä, että mitä me tarkoitetaan tällä lahjakkuuksien kehittämiselle ja mitä ylipäätään sitten siihen tarvitaan, että me kuullaan kanssa se urheilijoiden ääni, että ne pysyy mukana sillä matkalla. No sitten me voidaan tutkimuskirjallisuudesta katsoa
vaikka tämä on kompleksinen aihe, niin meillä on tietyllä tavalla jonkunlaisia tällaisia vähän erillisiä toisistaan olevia strategioita lahjakkuuksien kehittämiseen. Ja nämä voidaan tällaisten niin kuin 5 otsikon allekin laittaa, että ikään kuin meillä on henkisesti vahvat ja terveet nuoret, jossa me tuetaan innostusta sekä sisäistä paloa siihen, että mahdollisimman moni jatkaa, minkälaisia taitoja me voidaan oppia sieltä urheilusta, mitkä vaikuttaa muuhun elämään, mutta yhtä lailla sitten ihan siellä huippuvaiheessa avoimuushaasteille, ettei me liikaa ajatella, että urheilijat on pelkästään särkyvästä materiaalista, vaan ikään kuin, että he voi oppia vastoinkäymisistä niissä tilanteissa itsestään, miten he on toiminut, minkälaista apua he on saanut, ja sitä kautta kasvattaa sellaista resilienssiäkin, mitä tarvitaan sitten huipulla. Sitten hyvinvointi ja mielenterveydet aspektit, että miten me autetaan nuoria vaikka palautumaan. Ja välttämättä palautuminen ei tarkoita pelkästään sitä, että tehdään läksyjä, vaan että nykyyhteiskunnan aika korkea hektisyys vaikuttaa esimerkiksi siihen, että onko nuorilla aikaa vaan niin kuin olla ja ikään kuin ladata niitä akkuja. Ja sitä kautta harjoittelukin on tuottavampaa ja kehittävämpää. Ja no sitten kestävät lahjakkuuspolut, eli mahdollisimman pitkään mukana mahdollisia erilaisia väyliä huipulle. Moni tulee eri taustalla valintavaiheessa, joku harjoitellut enemmän, joku vähemmän. Jollain on enemmän tarkoituksenmukaista lajispesifiä harjoittelua, jollain vähemmän, ja miten ikään kuin nämä sitten otetaan kans huomioon. Ja tämä ehkä mielenkiintoinen, mikä nyt tuossa on itsellä tullut vastaan sitten ikään kuin, miten siedetään lajivaihtoa, että minkälaisia polkuja ja mahdollisuuksia meillä on sitten niin kuin kokeilla jotain toista lajia, jos urheilija kokee, että okei, jossain lajissa tuli tie vastaan, mutta olisi edelleen paloa ja motivaatiota jatkaa urheilun parissa, niin miten me ohjataan heitä sitten vaikka kokeilemaan jotain toista lajia. Että siinä voisi olla sen aika isokin potentiaali suomalaisessa urheilusysteemissä sitten saada sinne huipulle sitten urheilijoita. No sitten holistiset kehitysympäristöt, että minkälaisia roolimalleja meillä on, kuvaako enemmänkin sitä urheilua nimenomaan kylmäksi, kyyniseksi, rankaksi vai ikään kuin onko siellä sitten sellaisia kanssa, ketkä niin kuin on haavoittuvaisia, että tämä on vaikeaa, on haasteita vaikka hyvinvoinnin kanssa vai nimenomaan vähän sellaista supersankarimyyttiäkin. Miten me valitaan roolimalleja sitten meidän nuorille vaikka. Toisaalta taas, että minkälainen harjoitusympäristö meillä on, kannustaako nuoret toisia kehittymään, onko sellaista kilpailua, mikä on niin kuin hyvää kilpailua siinä suhteessa, että halutaan niin kuin vähän kamppailla kaverin kanssa, harjoitellaan mahdollisesti sitten niin kuin, myöskin organisoidun harjoittelun ulkopuolella ja mitä opitaan toisilta. Ja sitten tästä vielä voisin ehkä nostaa tuollainen avustaurheilijan autonomiaa siinä määrin, että paljonko urheilijalla on sitten niin kuin vapaita aloitteita, paljonko on mahdollista harjoitella itsekseen, paljonko on vaikuttaa harjoitteluun ja sitä kautta tietyllä tavalla ottaa vastuuta sitä omasta harjoittelustaankin. No sitten ympäristönäkökulma, että miksi nyt sitten tämä, niin kukaan ei pääse huipulle yksin ja sitten afrikkalaisen sananlaskun mukaan tarvitaan koko kylä kasvattamaan urheilijaa. Ja usein urheilijat sitten vaikka urheilukaalassa kiitospuheissa niin nostivat, että niitä kasvattajaseuroja ja ympäristöjä, missä on ollut. Yhtä lailla sitten urheilijalla on tietyt taidot vaikka toimia vaikka urheiluympäristöissä, mutta se ei poista sitä, että se olisi pelkästään urheilijan vastuulla, jos se on se ympäristö sellainen, että se vaikuttaa siihen mielen hyvinvointiin, vaan sitten siinä tulee, että meidän pitää sitä pystyä tukemaan tai niitä taitoja tukemaan sitten, että se siellä pystyisi kukoistamaan ja suoriutumaan hyvin ja hyvinvointi säilyisi. No sitten ehkä tällainen niin sosiokulttuuriset tekijät, mitä mä tästä enemmänkin haluan korostaa, sitten vaikka sukupuoleen esimerkiksi liittyen, että nyt viimeaikaiset tutkimukset on osoittanut sitä, että meidän urheilujärjestelmät tukee tai ikään kuin kohtaa paremmin nuorten poikien tarpeita. Ja ikään kuin tytöt sitten ja nuoret naiset oireilee helpommin nimenomaan uupumuksen kanssa, nimenomaan yhteiskunnan suorituspaineet on kovemmat sitten suoriutua monella elämän osa-alueella, minkälaisia
miten se on järjestetty ikään kuin aiheuttaa sitten ehkä sitä niin kuin oireilua, että miten me voidaan muokata sitä systeemiä silleen, että myös nuoret naiset voisivat kukoistua ja kehittää. Eikä tarvitse tietyllä tavalla törmätä sitten seinään siinä kehityksessä sen takia, että ympäristö tai systeemi ikään kuin ei huomioi riittävän hyvin niitä aspekteja. No sitten monitekijäympäristö vaikuttaa urheilijan kehittämiseen, koulu, perhe, seura, kunta, perheet, minkälaiset asenteet on urheiluun liittyen, minkälaiset mahdollisuudet on omatoimiseen harjoitteluun, miten koulu-urheilu yhdistyy, miten seurat kommunikoi toistensa kesken tai minkälaisia mahdollisuuksia kunta tarjoaa sitten vaikka vapaaseen harjoitteluun tai minkälaisia fasiliteetteja. Ja toisaalta taas miksi ympäristönäkökulma tutkimus, eli miten me päästään sitten käsiksi niihin prosesseihin tai resursseihin tai asenteihin sitten, mitkä niin kuin edesauttaisi siinä, että meidän urheilijat saavuttaisivat sen huipputason ja menestystä ja kehittyisivät. Ja toisaalta jotkut ympäristöt on parempia kuin toiset kasvattamaan urheilijoita, mitä nämä piirteet on ja miten me voidaan sitten oppia niistä. Ja sitten urheilijat menee läpi eri ympäristöjen yläkoulusta urheilulukioon, eri seuroista maajoukkueisiin, niin ikään kuin miten nämä, kuinka yhteneväiset linjaukset tai johdonmukaista meillä on niissä eri vaiheissa, että urheilija pystyisi navigoida sitten niiden ympäristöön lävitse. Tässä on nyt sitten vielä tällainen Uri Bronfenbrennerin ekologinen systeemi systeeminen malli tästä tietyllä tavalla, että miten me voidaan ymmärtää sitä meidän ympäristöä, missä me ollaan, ja siihen liittyviä kehityksiä, että yksilö on vuorovaikutuksessa sen ympäristönsä kanssa, ja sitten se vaikuttaa siihen kehitykseen, ja yksilö on tietyt taidot, kyvyt, mahdollisesti temperamentti, mitkä sitten vaikuttaa siihen, että miten hän ikään kuin kehittyy. Ja tästä voidaan sitten nähdä, että tuo mikroympäristö on sellainen, että mikä on lähimpänä sitä urheilijaa, eli kasvokkain tapahtuva vuorovaikutus, urheilutilat esimerkiksi, ja sitten siellä on ulemmalla mallilla sitten tällaisia sosiaalisia instituutioita ja sen lisäksi sitten sosiaalikulttuurisia tekijöitä. Ja tässä ehkä yhtenä nostana on ikään kuin aika, että me voidaan ajatella, että tämä malli saattaa näyttää erilaiselta vaikka silloin, kun oli korona. Tämä voi näyttää erilaiselta silloin, kun urheilija on yläkoulussa esimerkiksi, tai sitten vaikka lukiossa, että mikä merkitys on vaikka vertaisilla, mikä merkitys on perheen tuella ja niin edespäin, tai miten maajoukkueet ja seurat vaikka keskustelee keskenään. Mutta ikään kuin tätä kautta voidaan vähän hahmottaa ja ymmärtää sitä, että mitä siellä niin kuin kehitykseen liittyviä tekijöitä sitten täältä löytyy. Ja tutkimuksellisesti me voidaan sitten vielä syventyä tietyllä tavalla sellaisia, että okei, minkälaisia prosesseja, minkälaisia resursseja, miten sitten tällainen, niin kuin, miten meidän asenteet ja uskomukset siitä, että mitä on nuorten kehittäminen, sitten onko se linjassa sitten sen kanssa, että miten me toimitaan. Ja se vaikuttaa sitten tuonne, että urheilijoiden menestymiseen ja ikään kuin miten me sitten saadaan tuotettua, jos sitä sanaa voi käyttää, niin sitten ihan huippu-urheilijoita. Ehkä tuettua on parempi sana. Mutta sitten muutama nosto tästä piirteistä vielä, että mitä nyt on tunnistettu, että on hyvä sellainen ympäristö, missä sitten on urheilijat kukoistaa säilyttää hyvinvoinnin ja ikään kuin on pystynyt sitten kasvattamaan ja kehittämään urheilijoita ihan sinne huipulle. Ja siellä on yhteneväisyys, harjoitusryhmät, joissa on kannustavat suhteet, läheiset roolimallit ja laajemman ympäristön tuki urheilutavoitteille. Ja ehkä kiinnostavaa tässä voi olla nyt katsoa vähän, että mitkä on vastakohdat. Ja sieltä sitten saattaa löytyä sellaisia kuin yksilölliset harjoitusohjelmat varhaisessa vaiheessa, harjoittelu yksin, kilpailu ja vähäinen yhteenkuuluvuus. Urheilun ulkopuolinen ympäristö osoittaa, että huippu-urheilu ymmärretään. Eri tasojen urheilijoiden väliset rajat, huipputason urheilijat pitävät salaisuutensa. Eli tietyllä tavalla sellaisia, mitä sitten ehkä sellaisessa suorituskeskeisyyttä painottavassa ja ehkä ei niin pitkäjänteisessä kehittymistä tukevassa ympäristössä näyttäytyy. Ja sitten osa on rakenteellisia tekijöitä, osa on niin kuin sellaisia asenteellisia tekijöitä, uskomuksia ikään kuin mitä reflektoimalla me sitten ikään kuin huomataan se, että mikä ohjaa sitä meidän toimintaa ylipäätään siitä, että mitä on hyvä lahjakkuuksien kehittäminen. Ja sitten kun me saadaan siihen vastauksia, niin vastaako se sitten meidän toiminta sitä, että jos me puhutaan pitkäjänteisestä kehittymistä, nuorten hyvinvoinnin säilyttämisestä ja niin edespäin, niin ikään kuin, että tukeeko se toiminta sitten näitä elementtejä.
Ja osan tästä vaikka näistä vastakohdista ikään kuin voi ajatella, että miten sitten urheilun ammattimaistuminen vaikuttaa vaikka siihen, että valmentajien liiallinen valvonta, keskittyminen normatiivisen suorituksen ja henkilökohtaista kehittymistä, tietyllä tavalla sellaisen niin kuin, lahjakkuuksien tunnistaminen tosi aikaisessa vaiheessa, ketkä sitten saattaa fyysisesti olla vaikka edellä toisia, tai sitten tilavapaalle aloitteille, että onko meillä, jos meidän niin kuin yksi ongelma, tunnistettu ongelma se, että paljonko meillä on vaikka vapaata mahdollisuutta sitten niin kuin harjoitella ja organisoidun urheilun ulkopuolella olevaa harjoittelua, niin onko meillä sellaisia tiloja, missä sitä voi tehdä? Onko meillä sellaisia asenteita, mitkä sitten niin kuin kannustaa siihen, että käykää vähän pelailee, ja onko se liian ahdasta sinällään, ettei jaksa edes niin kuin sitten harjoitella omatoimisesti, mikä voisi tietyssä ikävaiheessa olla sitten sen kehittymisen kannalta tosi tärkeäkin elementti. Eli tuosta tanskalainen kolmikko sitten lanseerannut tällaisen mantran siitä, että lahjakkuuksien kehittäminen pitäisi olla mahdollisimman monelle mahdollisimman pitkään parasta laatua ja mahdollisimman merkityksellisesti. Ja ikään kuin tämä voisi ohjata sitten montakin toimijaa siinä nuoruusvaiheessa. No sitten oman ympäristön vietävänä, niin ympäristöt voi olla resursseja tai luoda esteitä nuorten kehitykselle ja hyvinvoinnille. Se, että kirkastaa itselle, että mitä on nuorten lahjakkuuksien hyvä kehittäminen, ja ikään kuin siihen yhteneväisyyden linjan luominen, että jos meillä on monia seuroja, organisaatioja, lajiliittoja, niin ikään kuin meillä olisi yhtenäinen näkemys, että näihin periaatteisiin me tukeudutaan. Ja sitten jos tulee joku tilanne sille, että no pitäisikö nyt kiihdyttää sitä kehitystä, kun me voidaan voittaa nuorten mitalli, niin sitten me voidaan ikään kuin miettiä sitä sen pitkäjänteisen toiminnan kautta, meillä on joku arvopohja ja tietyllä tavalla joku selkänä siihen, että eikö, että tässä kohtaa kannattaa toimia näin, että me voidaan päästä sinne aikuisten huipulle. Toisaalta taas lahjakkuuksien kehittämiseen liittyy se, että mitä tarvitaan, lajit muuttuu, mitä tarvitaan 5 vuoden päästä. Ei se, että mitä tarvitaan tällä hetkellä, vaan nuoret kehittyy pitkän ajan ja sellainen tulevaisuusperspektiivikin sitten siinä on hyvä pitää mielessä. Ja sitten toisaalta taas ympäristön arviointi ja tarkastelu laajemmin, että missä ne on ne aspektit, että mitä meidän pitää kehittää. Jos meillä se harjoitusprosessi on tosi hyvä ja laadukas, niin voiko sitten siellä olla, kun me tutkitaan sitä ympäristöä, että nimenomaan, että okei, että siellä nuoret ei vaikka sitten testaa omatoimista liikuntaa, niin miten me pystytään kohdittamaan ne kehitysresurssit, että me pystytään muuttamaan sitä esimerkiksi. Tai jos siellä ei riittävästi sitten ikään kuin urheilu ja vaikka opintojen yhdistäminen ei ole onnistu niin tietyllä tavalla, että okei, että minkälaisia taitoja urheilija tarvitsee ja minkälaisia rakenteellisia järjestelmiä tarvitaan, että se onnistuu sinällään, että se on tasapainossa ja tapahtuu sitä kehittymistä. Ja sitten yhtä lailla valmentajienkin hyvinvointi ja kehittymisen kannalta siellä pitää olla aikaa ja tilaa kehittymiselle. Jos me halutaan jotain toimintamalleja muuttaa, niin se vaatii aikaa, ja tällä hetkellä moni valmentaja ja valmennusympäristössä on tosi hektistä. Miten pystytään vähän jarruttaa, ottaa happea ja tietyllä tavalla miettiä niitä kehityskohteita ja arvioimaan sitä omaa ympäristöä ja yhtä lailla sitten ikään kuin käymään vaikka muissa ympäristöissä ja katsomassa, että minkä tyyppistä se on, mitä sitten liittyy tähän niin kuin, kehitykseen yleisestikin. Siitä löytyy lähteet ja siitä löytyy kiitossanat.